Tepika ry on jyväskyläläinen kilpatanssiseura, missä on mahdollista harrastaa niin vakiotansseja kuin lattareitakin. Tänään Intona liikkeelle-sarjassa lähdetään tutustumaan Tepika ry:n toimintaa ja saadaan ehkä pientä visiota myös siitä, että mitä tapahtui latinalaisten tanssien SM-kilpailuissa keväällä. Tervetuloa mukaan! Kakko. Eli vähän sitä ykköstä pikkusen venytetään ja terän asti sinne kakkoseen. Kakko. Tepika entinen puheenjohtaja Hannu Sääksvuori, voisitko kertoa Tepikasta hieman? Tepika ry on tanssiurheiluseura, joka on perustettu 1968. Seura on ehdottomasti Suomen johtava tanssiurheiluseura kilpailumenestysten puolesta ja myöskin sitten näiden harrastetilojen puolesta. Meidän jäsenmäärä on noin 400, joista aktiivisesti kilpailevia pareja on noin 40. Ja näiden tanssiurheilijoiden, eli kilpaurheilijoiden lisäksi meillä on 10 harrasteryhmää, josta suosituin zumba. No mitenkä sitten semmoinen, kuka vaikka haluaisi aloittaa kilpatanssiharrastuksen, niin mitenkä hänen kannattaa lähteä liikkeelle? Hän tulee reippaasti vaan tänne Tepikan toimistoon tai sitten sähköpostilla ilmoittautuu. Meidän lukujärjestykset on netissä, meidän Tepikan kotisivuilla ja sitä tietysti ilmoitetaan myöskin lukukausien alussa niin Suuri Jyväskylän lehdessä näistä ryhmistä. Sen jälkeen tulee tänne ja tuleeko sitten lasten alkeisryhmään tai aikuisten alkeisryhmään tai johonkin muuhun alkeisryhmään. Se lähtee siitä liikkeelle, ohjaajat ottavat vastaan ja sitten lähdetään niistä perusasioista liikkeelle. Ensi ei kilpailla ollenkaan, vaan yksi lukukausi esimerkiksi harrastetaan sitä tanssia. Siinä ei opetella vielä 10 tanssia, vaan esimerkiksi 3 tanssia. Ja sen jälkeen suoritetaan keväällä ja jouluna katselmukset, jolloin ohjaajat katsovat, että onko pari kypsä kilpailemaan. Jokaisen ei ole pakko lähteä kilpailemaan. Ihmiset tai parit voivat harrastaa sitä tanssia eteenpäinkin kilpailematta, mutta usein käy näin, että se kilpailu jossain vaiheessa tulee niin voimakkaaksi, että sitten lähdetään kilpailemaan. Se kilpailu lähtee siitä monta kertaa, että on seurakilpailuja, eli kilpaillaan omassa salissa omien tuttujen parien kesken. Sitten on aluekilpailuja, siitä mennään sitten eteenpäin GP-kisoihin ja Suomen mestaruuskisoihin ja tällaisiin suurempiin kisoihin, esimerkiksi ulkomaille. Mutta myöskin voi olla siinä, että testaa sitä omaa taitoaan niin kuin omalla salilla kavereiden kanssa. Sanoit tuossa, että totta kai kun on kyse paritanssista, niin voiko tänne tulla sitten ilman paria vai pitääkö olla jo siinä aloitusvaiheessa sitten tiedossa se tanssikumppani? Monella tanssikumppani ei ole tiedossa, eli Tanssiurheiluliiton sivuilla ja myöskin tietysti tanssiurheiluseurojen sivuilla on niin sanotut parin kuin ilmoitukset, mutta usein kun tullaan näihin alkeisryhmiin, niin sieltä sitten löydetään se pari. Ja myöskin monet joutuvat siinä alkuvaiheessa tavallaan yksin aloittamaan sen, jos ei ole pareja. Ja se, mikä on tällä hetkellä niin kuin suurin ongelma varmaan kaikkialla, missä parit aloittaa, nuoret parit, siis lapset, tämän kilpatanssin, niin pojista on puutetta, mutta nämä tanssiohjelmat ovat muuttaneet tätä suhtautumista tähän kilpatanssiin ja tanssiin yleensäkin, että ei voida puhua mistään muutaman prosentin aktiivisuuden noususta tällä lailla, vaan puhutaan 10%. Tepikan jäsenmäärä on 2 vuoden aikana 2-kertaistunut. Teillä oli hetki sitten latinalaisten tanssien SM-kilpailut täällä Keski-Suomessa. Mitenkäs kilpailut meni? Kilpailut meni samalla lailla kuin normaalisti Jyväskylän Tepikalla. Eli tekninen puoli on aina se, mikä suurta yleisöä kiinnostaa, vaikka katsotaan kuka voittaa ja kuinka tanssitaan. Mutta jos tämä ympäristö ei toimi, eli tilat, ruokailu, sosiaalitilat, parkkipaikat, tällaiset, ne on aina ollut niin kuin viimeisen päälle. Ja meillä on pieni, mutta todella vahva talkooporukka, mikä laittaa tämän tilan kuntoon ja myöskin sitten tämän muonituksia vastaan.
Mitäs mitaleita sieltä sitten tuli? No, sieltä tuli hopeaa ja bronssia ja... No kuinka teillä tuo lukujärjestys sitten eroaa näin kesällä ja sitten tuolla synkemmällä talvella? No kesä on kevyempää. Ensinnäkin kesällä pidetään pakollinen tauko, jolloin mitään ryhmiä ei ole. Eli heinäkuu on pyhitetty näiden kilpatanssijoiden ja myöskin harrastetanssijoiden tämmöiseen lepoaikaan. Eli jokainen tanssija... kilpailija tavallaan niin pakotetaan tämmöiseen jonkinlaiseen kesälomaan, jotta sitä palautumista sitten tapahtuisi ja se elämä ei olisi pelkkää tanssia. Kesällä harrasteryhmät on minimissään, koska suurin näistä harrasteryhmistä koostuu koululaisista ja suurin osa niistä haluaa myöskin jollain tavalla sitä lomaa pitää. Ja kilpatanssi harrastus ja kilpatanssin valmennus tapahtuu toukokuun alusta siihen juhannukseen suurin piirtein, sitten noin kuukauden taukoon, sen jälkeen elokuun 15. päivään ja siinä elokuun 15. päivän jälkeen alkaa sitten talvikausi, eli syksystä jouluun, jolloin kaikki ryhmät pyörii täysillä, myös kilpatanssi ja myöskin harrasteryhmät. Puhutaanko harrasteryhmistä sen verran, että teillä oli monipuolisesti tarjolla myös tätä niin kuin harrastustoimintaa. Minkälaisia kaikkia erilaisia ryhmiä siellä oli? Harrasteryhmät koostuu niistä tanssin muodoista, joista ihmiset ovat kiinnostuneita. Eli tällä hetkellä kaikista suosituin ja halutuin on zumba, niin lapsille kuin aikuisillekin. Eli zumba on se ykkönen tällä hetkellä. Sitten tulee baletti, sitten tulee nämä lasten tanssiliikunta, erityisryhmien tanssiliikunta, street tanssi, dance mix ja vastaavat. Eli sitä, mitä monet jo koulussa urheilu- ja voimistelutunneilla harrastavat, niin se on sitten jatkumoa tänne. Kerroit, että teillä on myös erityisryhmille tunteja. Minkälaisia erityisryhmiä pystytte ottamaan vastaan? Erityisryhmät on lasten ja aikuisten ryhmiä. Eli meillä on erityisopettajat ohjaamassa näitä liikuntaryhmiä. Ja siellä voi olla, tai on aina, 2-3 lisäohjaajaa vielä näille lapsille ja aikuisille, jotta se tanssi ja liikunta voi olla sitten yksilöllistä. Eli ihmiset voi olla osittain liikuntarajoitteisia, myöskin kehitysvammaisia ja vastaavia, mutta kaikille tarjotaan tätä mahdollisuutta tähän liikuntaan ja tanssiin. No minkälaisia vaatimuksia kilpatanssin harrastuksen aloittamisessa on? Harrastuksen voi aloittaa ihan henkilö, joka ei ole koskaan ollut missään tekemisessä tanssin kanssa, eikä ehkä tiedä edes tanssien nimiä, mutta on kiinnostunut siitä liikunnasta. Ja sen liikunnan myötä sitten tietää, että pitääkö siitä harrastuksesta vai eikö siitä pidä. Ei kaikista ei tule kilpatanssijoita, kaikista tulee harrastelijoita, mutta kilpatanssi on sitten osa sitä tanssia. Eli menestyksen halu luo monta kertaa sen kilpailuvietin, eli tuntuu siltä, että osaan tanssia ainakin yhtä hyvin kuin tuo naapuripari ja sen takia uskallan lähteä sinne kilpailuun. Ja sitten näillä nuorilla vasta-alkeilla, jotka ovat katselmuksen käyneet läpi, niin on tietysti tepikalaisia vanhempia näitä harrastajia, jotka sitten tukevat ja kertovat, miten pukeudutaan, mikä on pukusääntö ja mitenkä
tullaan sitten siellä kilpailupaikalla mihinkin ryhmään ja näin päin pois. Eli se on ihan niin kuin kädestä pitäen opettamista. Minkä ikäisenä kilpatanssiharrastuksen voi sitten aloittaa? Varmaan tuossa 5 vuoden ikäisenä. Balettia aloitetaan jo aikaisemminkin, mutta kun se ei ole kilpatanssi täällä meillä, mutta sanotaan nämä lasten alkeisryhmät niin 5 vuodesta ylöspäin, mutta suurin osa tulee ehkä siinä 7-vuotiaana. Kuinka vanhana kilpatanssiharrastuksen voi aloittaa? Kyllä ei ehkä raja ehkä ole, mutta sanotaan, että jos se tuonne menee kilpailemaan, niin veikkaan, että siinä 60 pystyy vielä aloittamaan. Se vielä menee menestymäänkin. Ja silloin kilpaillaan siellä senioriluokassa? Kyllä, kyllä.